Siinä on kissa on taas keksinyt uuden kujeen. Elikkä tossa naamioverkon tai ton suojaverkon päällä on hyvä sitten odottaa niitä lisää niitä tappelupukareita. Ei kyllä pelkää yhtään noita lasisirujakaan. En tiedä miten se noita lasisiruja, mitkä on tuossa muurin päällä niin kuin varkaita pelottelemassa pois, niin ei ne kissat pelkää tuota ollenkaan. Mauma on just häthätää toipunut siitä edellisestä tappelusta ja tuon peltikaton päällä, mikä on naapurin toi naapuri semmonen vaja, missä on sillä on siellä tota niin toi mikä se nyt on laturi, kompressori, mikä perkele, eipä tuu nyt mieleen, generaattori. Tossa ne tappeli viimeksikin ja oli justiinsa antibiootti puurimaumalla loppunut ja häthätää silmä oli kunnossa, niin sinne vaan lisää tappelemaan. Se on rankkaa toi kissan elämä. Täällä rupee tummumaan. Kello tulee 6 ja lämpötila on 31 astetta vielä ihan mukavat silleen. Kävin justiinsa tuossa koiran kanssa toisen kerran lenkillä. Tänään tuli käveltyä 7500 askelta. Joo. Eipä muuta, ruvetaan tässä kahvin keittoon ja semmoista rataa. Näkemiin.